takaisin noista finaaliin. Meillä on ylläsjoukko 6 paria tuolla odottava vuoronsa. Otetaan he sitten suurilla aplodeilla vastaan sitten, kun saadaan semmoinen oikein hyvä fiilis päälle. Eli pari numero 70. Juha Vanhala, Ali Räty, Hafstedt, Hamina. 72. Kilo Kärkkäinen, Aku Rantanen, Kitsinen, Ruhen, Kassio. 73. Esa Pekkarinen, Marja Tankkunen, Vietre, Kuopio. 74. Mikko Heimonen, Kuija Heimonen, Vietre, Kuopio. 78. Mika Määttänen, Eli Määttänen, Jokipata, Joensuu. Joka oli 79. Jari Lindblad, Tiina Lindblad, Jokipata, Joensuu. Tässä he ovat. Ja ensimmäinen tanssi. Hidas englantilainen valssi. Cammino solo senza te, le mie lacrime arpeggiano la notte che è dentro me. Destino, dimmi se il mio mattino avrà ancora un sorriso e una stella per me. Vorrei volare nel cielo. E contare quanti sei come ali dentro me, mi portano ancora da te. Eikö tänään aprilipäivä? Oli. Se on taas
päälle ja huonot housuun. Ei se mitään. Seuraavana vuorossa Foxtrot.